Tervetuloa seuraamaan aivan huikeaa ja tunteikasta muodonmuutosmatkaa. Me tehtiin syksyllä 2025 yhdelle onnekkaalle aikuiselle naiselle ihan huikea muodonmuutosprojekti. Hakuprosessin kautta me löydettiin aivan ihana malli meille. Ja hänen muutosmatka alkaa nyt. Mä oon Kristiina Lindqvist, 52 vuotta, 2 aikuisen tyttären äiti, catering-alalla tehnyt koko työurani. No, esteettiset hoidot on mulle aivan uusi juttu. Oikeastaan herättää minussa sellaisia tunteita, että vähän jännittää, mutta mä oon hyvin luottavaisin mielin nyt lähden tähän projektiin. Me ollaan keskusteltu paljon näistä asioista ja mulla on täys luotto, että lopputulos tulee olemaan hyvä. Nyt pääsette sitten näkemään, että mitä aikuiselle naiselle voidaan tehdä, että vaikka hoitojakin on tehty paljon niin aika kompaktilla, lyhyellä aikavälillä, mikä normaalisti yleensä on vähän pidempi. Mielenkiintoista kuulla teidän kommentteja, minkälaiset fiilikset teillä on Kristiinan muutoksesta ja esteettisestä maailmasta.